Moikka ja tervetuloa jouluhartauteen. Mun nimi on Hanna-Leena. Mä oon lasten ohjaaja. Hei, nyt me eletään adventin aikaa. Se tarkoittaa sitä, että me odotetaan joulua ja valmistaudutaan siihen. Joulun valmistautuminen on aika kivaa hommaa. Silloin voi tehdä monenlaisia asioita. Voi vaikka leipoa piparkakkuja, koristella kotia, kuunnella ja laulaa joululauluja ja avata joulukalenterin luukkuja. Täällä kirkossa on ihan omanlainen joulukalenteri. Se on nämä 4 kynttilää. Nämä 4 kynttilää kuvaa 4 joulua edeltävää sunnuntaita. Tänään me saadaan sytyttää nämä kaikki 4 kynttilää, koska joulu on jo tosi lähellä. Lähdetään pienelle matkalle Elias-papin kanssa. Tervehdys, minä olen teidän oppaanne. Lähdetään kurkistamaan, mitä tapahtui ensimmäisenä jouluna kauan kauan sitten. Kuunnellaan, katsellaan ja yhdytään lauluihin. Mennään. Tervetuloa, minä olen Maria. Moi Maria, saako sua onnitella? Saa, minä tosiaan odotan vauvaa. Mutta siihen liittyy jotain hyvin erityistä, josta haluaisin kertoa. Siitä on aikaa melkein 9 kuukautta. Oli aivan tavallinen päivä. Olin kotona ja tein kotitöitä. Ja yhtäkkiä minä pelästyin aivan todella paljon. Edessäni seisoi enkeli. Ja enkeli sanoi minulle, älä pelkää, Maria. Sinä tulet raskaaksi, synnytät pojan ja annat hänelle nimeksi Jeesus. Minä olen aivan ihmeissäni, kuinka se voisi olla mahdollista. Enhän minä ollut edes naimisissa. Mutta siihen enkeli vastasi. Lapsi on Jumalan oma poika ja Jumalalle on kaikki mahdollista. Sitten minä mietin vähän aikaa ja sanoin enkelille, että tapahtukoot minulle niin kuin sanot. Thank you.
Mikäköhän paikka tämä oikein on? Täällä on kauhean määrä erilaisia työkaluja ja lautoja ja muita tarvikkeita. Hei, onkohan tämä sellainen puusepän verstas? Mutta kenenköhän verstas tämä oikein on? Ja mitäköhän täällä tuollainen aasi oikein tekee? Hei, minä olen Joosef. Moi vaan. Tämä on minun verstaani. Olin tässä tekemässä juuri matkavalmisteluja. Aivan. Oletteko lähdössä johonkin matkalle? No, keisari Augustukselta tuli käsky, että jokaisen on kirjoitettava nimensä veroluetteloon siinä kaupungissa, mistä on kotoisin. Minä olin kotoisin Betlehemistä, joten minun ja kihlattuni Marian on lähdettävä sinne. Totta puhuakseni, olin kyllä huolissani. Maria odottaa vauvaa, eikä tiedä miten hän jaksaa kävellä niin pitkän matkan. No, onneksi meillä on aasi. Maria voi sitten ratsastaa välillä sille. Totta. No, siunausta matkaan. Kiitos. Sitä tarvitaan todella. Olemme saapuneet Betlehemiin. Ja tässä näyttää olevan jonkinlainen majatalo. Kurkistetaanpa, onko ovi auki. Niin? Niin sellaista lähdin tässä kyselemään, että olisiko teillä tilaa yöpyä? Meillä on aivan täyttä. Nyt on valtavasti ihmisiä liikkeellä ja moni tarvitsee yösijaa. Okei, mutta mitäs ne ihmiset sitten tekevät, jotka ei teille mahdu yöksi? En minä tiedä. No, on meillä eläinten talli. Ehkä siellä voisi majoittua. Aha. Olen pahoillani, mutta nyt minun on mentävä. Työt kutsuvat. Aivan. Kiitos kuitenkin. Voi ei. Mitenköhän Marialle ja Joosefille käy? Joutuvatkohan he yöpymään kirkkaan tähtitaivaan alla, kun on niin paljon ihmisiä liikenteessä? Onkohan tähtiä edes näkyvissä? Olemme saapuneet Kedolle. Betlehemin laitamilla on paljon laidunmaita, jossa paimenet paimentavat lammaslaumojaan yötä päivää.
Maria ja Joosefkin varmaan näkivät matkallaan paimenia ja lampaita. Kylläpä on kylmä yö. Mutta taivas on ihmeellisen kirkas. Niin, tännehän paleltuu. Oletko huomannut, että tämä pieni ontuu toista jalkaansa? Enpä ole. Katsotaanpa sitä. Paimenet saivat kokea kedolla aikamoisen yllätyksen, sillä heidän eteensä ilmestyi enkeli. Paimenet pelästyivät, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä tuon teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille syntynyt vapahtaja Betlehemissä. Hän on Messias, Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Kun enkeli oli mennyt, tuli paimenille kiire lähteä katsomaan, oliko enkelin ilmoittama asia todella tapahtunut. Näyttää tänään jotenkin erilaiselta kuin ennen. Totta. Katsokaa tuota tähtimuodostelmaa. Siinä on jotakin outoa. Tuo yksi tähti on suurempi ja kirkkaampi kuin muut. Olen varma, että tuo mainitsemasi tähti ei ole ollut tuossa aiemmin. Ja sehän liikkuu. Se liikkuu. Mitähän se mahtaa tarkoittaa? Uskon, että meidän pitää seurata tuota tähteä. Lähdetään. Pääsivätköhän Maria ja Joosef talliin yöksi? Mennäänpä katsomaan. Hei Maria ja Joosef, te pääsitte kuin pääsittekin tänne talliin yöksi. Majatalon pitäjä päästi meille tänne. Onneksi, sillä Marian synnytys alkoi. Me olemme saaneet pojan. Hänen nimensä on Jeesus. Hän on ihmeellinen. Täällä kävi aikaisemmin paimenia katsomassa Jeesusta. He kertoivat nähneensä enkelin. Enkeli oli sanonut heille, että tämä lapsi on vapahtaja, Kristus. En ymmärrä, mitä he tarkoittivat. En minäkään, mutta uskon, että se on jotain hyvin suurta ja tärkeää. Kylläpä ensimmäisenä jouluna tapahtui ihmeellisiä asioita. Kiitos, kun olit tällä matkalla mukana. Nyt me ollaan kuultu jouluevankeliumi. Evankeliumi tarkoittaa iloista uutista. Jumalan poika, Jeesus, syntyi maailmaan. Hän tuli tänne auttamaan ja rakastamaan kaikkia ihmisiä. Ja sitä kaikkea me saadaan jouluna muistaa ja olla iloisia. Ottakaa vielä vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen.
Aamen. Hei, nyt mä toivotan teille oikein tosi ihanaa joulua ihan jokaiselle. Moikka!